Jos etsit tyhjään puhujaa, korulausein ilmaa paketoivaa, taikka myötätunnotonta, lienee heitäkin kai monta, niin silloin täytyy löytää jostain ehdokasuus. Sun valintasi ei oo silloin 26, mut hyvää hakeville voin sen sanoa. Suosittelen harkitsemaan hernesahoa. Ristikissoja, mut vielä ihmisiä joo. Papiksi kun aikoo teologian YO. Sitoutunut hommaan, siis on näin mä väitän hän. Haluais nähdä maailmassa hyvää enemmän. Kun siis valitaan päättävää tahoa, saanen suositella hernesahoa. Matti Hernesaho, ikä 22, perheen isä, viime kauden valtuutettu. Lupaa, että ei yritä tehdä seurakunnasta enemmän itsensä näköistä, vaan ehkä enemmän erään toisen henkilön näköisen. Käy vielä tsekkaamassa Facebookista teesit ja vaalikoneesta ajatukset. Vaalipäivänä 9. marraskuuta muistat numeron 26, jos se vastaa sun käsitystä hyvästä. Siispä hyvää hakeville voin sen sanoa. Suosittelen harkitsemaan hernesahoa. No niin, sehän meni kivasti taas sulla. No niin, kiitti. Joo, oliko se 500, mitä me sovittiin? 200. 200 puhuttiin. Okei, no 200 on hyvä. Kyllä se 500kin. Tarjoatko pizzat vielä? No 200 ja pizzat, olisiko se sillä? Noniin, tää on ihan... Lähdetäänkö mennä? Laita poikki. Mennään, oho se ei päälle.